Valmentaa kuin nainen -hanke todellakin alkoi 10 vuotta sitten ja nyt on sopiva hetki kuulla vähän arvioita hankkeen vaikuttavuudesta. Ja tänne saadaan 2 asiantuntijaa, jotka tästä hyvin osaavat kertoa. Sari Tuunainen, monelle tuttu henkilö, on ollut mukana hankkeessa ihan sen alusta alkaen ja Suomen valmentajissa valmennuksen tasa-arvon kehittäminen hän on yksi todella tärkeä osa-alue ja toki tämä hanke on sitten ollut suuri ylpeyden aihe. Sitten toinen, joka meille tulee kertomaan aiheesta, on Bettina Wikström. Bettina on koonnut hankeraporttien pohjalta ulkoisen arvion palloilu- ja kamppailulajien hankkeesta ja kerrotaan Bettinasta sen verran, että hän tekee liikuntabiologian maisteriopintoja Jyväskylän yliopistossa ja työskentelee tutkimusavustajana sitten Jyväskylän yliopiston ja Suomen valmentajien naiset valmentajina tutkimushankkeessa. Ja valmentajakokemustakin toki molemmilta löytyy reippaasti, joten olkaa hyvä. Kiitos. Haluatko Sanna sanoa jotain? No niin, mä aloitan tässä kohtaa. Eli meidän esitys rakentuu siitä, että mä tässä aluksi esitän ja sitten sen jälkeen Sanna näyttää vähän kuvien kautta vielä omaa osuuttaan tässä esityksessä. Mä fiilistelen sitten lopuksi. Kyllä. Tämä on meidän työnjako. Näinpä. Eli tosiaan seuraavaksi paneudutaan vähän Valmentaa kuin nainen -hankkeen vaikuttavuuden arvioinnin pariin. Mutta sitä ennen lyhyesti vielä itsestäni, eli tosiaan niitä maisteriopintoja, liikuntabiologiaa ja nimenomaan liikuntafysiologiaa tarkemmin, niin tällä hetkellä suoritan Jyväskylän yliopistossa. Ja mä oon aloittanut valmentamisen noin 2014 aika nuorena, silloin itse vielä urheilun, mutta silloin aloittanut ohjaamaan omassa seurassa, eli suunnilleen samoihin aikoihin, kun tämä hanke on lähtenyt käyntiin, mutta tosiaan olen ollut silloin vielä aika nuori ja en ollut tietoinen tällaisesta hankkeesta todellakaan silloin. Ja nyt sitten sain upean mahdollisuuden kesäkuussa lähteä tähän hankkeeseen mukaan. Sitten tämän esityksen rakenteesta lyhyesti käydään johdantoa aiheeseen. Sen jälkeen sitten käydään sekä palloilulajien hankkeen vaikuttavuutta että kamppailulajien hankkeen vaikuttavuutta, jonka jälkeen tuollaista osallistuja-arvioiden määrällistä yhteenvetoa hankkeen yhtäläisistä toimenpiteistä. Ja sitten vielä esimerkkejä valmennuksen tasa-arvon nykytilanteesta linjaten sitten vielä näihin palloilu- ja kamppailulajeihin nimenomaan ja sitten lyhyt yhteenveto koko esityksestä ja aiheesta. Eli tässä nyt näkyy nämä hankekaudet. Palloilulajeissa 3 hankekautta. Ensimmäinen 2013-2015, toinen 2015-2017 ja viimeinen 2018-2019. Ja kamppailulajeissa 1 hankekausi 2020-2021. Sitten tässä infograafissa nähdään hankkeen päätavoitteet, eli tosiaan lisätä valmentavien naisten kokonaismäärää ja erityisesti huippuvalmentajien määrää ja tukea ja luoda tukiverkostoa jo valmennustoiminnassa mukana oleville naisille. Ja sitten on 3 tällaista toimenpidettä, jolla näihin tavoitteisiin on lähdetty pyrkimään. Ensimmäisenä oli lisätä halukkuutta ja osaamista entisillä urheilijoilla jatkaa valmennuksen pariin ja sitä kautta saada lisää valmentavia naisia. Sitten lisätä halukkuutta entisillä urheilijoilla jatkaa toimintaa urheilun parissa, seura- ja liittotason tehtävissä. Ja sitten vielä 3. tukea nykyisiä valmentavia naisia urallaan sekä kannustaa heitä laajentamaan osaamistaan ja tarttumaan uusiin haasteisiin. Ja sitten näiden tavoitteiden saavuttamiseksi todettiin tarve rohkaisulle ja roolimalleille sekä käytännön toimintamalleille lajien tueksi. No mitä toimenpiteitä on sitten lähdetty tekemään, niin siellä on ollut tapaamisia, koulutuksia, sitä mentorointia, verkostoitumista, viestintää, vaikuttamista, sitten kansainvälistä yhteistyötä ja vaikuttamista, tiedon lisäämistä ja uusia kokeiluja, yhteistyötä,
hankekohtaisia ja lajikohtaisia toimenpiteitä. Toivottavasti tekstistä saa vähän selvää, varmaan aika pienellä on tuolla nuo sivukohdat, mutta varmasti tämän esityksen aikana päästään vielä tarkemmin noihin pieniinkin nimiin tuolla vierellä. Sitten olisi tällainen pohdintaosuus, eli taas olisi sen menti.com-osoitteen aika. Ja siellä sitten kysytään sellainen kysymys, että mikä toimenpiteistä on ollut vaikuttavin nyt teidän omasta näkökulmasta, eli siellä voi vastata. Mielellään varmaan ne, ketkä on jollain tapaa ollut osana hankkeessa, niin ne kertoisi sitten, että mikä on. Sanna voi täältä. No niin, varmaan aika moni on päässyt vastaamaan, kun koodi saatiin sentään toimimaan, niin sieltä nyt nähdään, että enemmistö on täällä nykyisten tai jo valmennustoimintaa tehneiden naisten tukeminen tässä toimenpiteessä ja sitten siellä tasatilanteessa nämä 2 muuta. Mutta tämä oli mielenkiintoista. No niin, mahtavaa. Sitten siirrytään eteenpäin itse tämän vaikuttavuuden arvioinnin vaiheeseen, eli palloilulajien hankkeen vaikuttavuus. Projektin alussa ja hanketyön keskeisinä kysymyksinä oli, että miten saadaan lajeihin lisää naisvalmentajia ja muita naistoimijoita, ja miten tukea jo valmennuksessa mukana olevia naisia. Eli näistä lähdettiin liikkeelle. Ratkaisuja lähdettiin hakemaan toimenpiteiden suunnittelulla ja sitten myöhemmin vielä niiden käynnistämisellä. Ja toimenpiteiden avulla tavoiteltiin sitten naisten prosentuaalista nousua kokonaismäärässä valmentajakoulutetuista ja koulutettujen mentoreiden määrän lisääntymistä ja valmentajaverkostojen muodostumista. Hankkeen toimenpiteillä autettiin ja edistettiin valmennuksesta innostuneita naisia löytämään kiinnostavia ja heille sopivia valmennustehtäviä. Ja näissä erityisesti oli käytössä nämä tapaamiset ja aktiivinen henkilökohtainen kysyminen siellä hanketoimijoiden avulla. Sitten toimenpiteillä autettiin naisvalmentajia aloittamaan, jatkamaan ja menestymään valmentajauralla. Ja tässä erityisesti nyt mainitaan, että urvakoulutukset ja mentorointi oli näissä nyt sitten keinot, jolla näihin lähdettiin tekemään töitä. Ja hanketta esiteltiin ja siitä jaettiin tietoa laajasti niin kansallisesti kuin kansainvälisesti. Eli useissa eri kohteissa pyrittiin levittämään tietoa tästä käynnistyneestä hankkeesta ja toimenpiteistä. Sitten mä oon koonnut tämmöisiä yhteenvetoja vähän määrällisestä vaikuttavuudesta. Ja ensimmäisellä hankekaudella palloilulajeissa toi mentoroinnin rooli korostui tukityökaluna. Ja hankelajeilla oli mahdollisuus kouluttaa mentorikoulutuksessa 1 lajimentori hankkeen kustantamana ja yhteensä 5 koulutettiin 4 lajista. Sitten mentoriryhmät, niitä käynnistyi jalkapallossa, ringetessä ja jääkiekossa, ja ne oli osallistujille edistystä heidän valmentajauralla. Sitten alueelliset tapaamiset ja lajitapaamiset, niitä järjestettiin 4 kappaletta, ja lajitapaamisia järjestettiin yhteensä 13 ensimmäisen hankekauden aikana. Sitten koulutustoiminnasta, niin urvakoulutuksen aloitti silloin ekalla hankekaudella yhteensä 17 naispelaajaa, 17 naispelaajaa 7 eri lajista. Ja ringetessä järjestettiin hankkeen tukemana oma pelaajasta valmentajaksi koulutus, koska heillä oli paljon siihen osallistujia, yhteensä 12 naista. Sitten kansainvälinen tietoisuus ja hankeyhteistyö oli myös isossa osassa ensimmäistä hankekautta. Tuettiin maailmankonferensseihin osallistumissa muun muassa IVG:n ja ICCE:n maailmankonferensseihin. Ja sitten oli kansainvälistä hankeyhteistyötä Erasmus plus Score-hankkeen kanssa.
Eli ensimmäisellä hankekaudella saatiin onnistumisia, oli tapaamisia, verkostoja muodostui ja tasa-arvotoimia tehtiin lajeissa. Eli toimintasuunnitelmiin ja strategiatasolle syntyi tasa-arvotoimia monissa eri lajeissa. Tiedolla johtaminen hankkeessa ja laajemmin tasa-arvoasioissa helpottui ja sitten saatiin tämmöinen laaja verkosto mukaan tähän hankkeeseen. Sitten ekalla hankekaudella tehtiin myös lajikysely, siitä vähän myöhemmin tulee lisää. Ja myöskin yhden opinnäytetyön ohjaamista hankkeen parissa. Sitten siirrytään toiseen hankekauteen. Toisellakin hankekaudella jatkuu tämä vahva koulutustoiminta. Edellisellä hankekaudella alkanut se ensimmäinen urva päättyi ja 16 palloilulajitaustasta naista valmistui siitä koulutuksesta. Sitten alkoi myös toinen koulutus ja siinä sen hankekauden aikana se päättyi 10 naisen osalta, eli he valmistuivat siitä koulutuksesta. Sitten alueelliset tapaamiset ja huippuvalmentajatapaamiset. Alueellisia tapaamisia järjestettiin 7 ja osallistujamäärä niissä oli yhteensä 84 henkilöä. Huippuvalmentajatapaamisia suunniteltiin, että niitä järjestetään 1, mutta niitä järjestettiinkin 2. Ja osallistujatapaamisissa oli yhteensä 45 ja niistä osa oli myös sitten samoja. Ja mentorointi edelleen jatkui vahvana tukityökaluna. Lajimentoreita koulutettiin 15. Mentorointiohjelmia, eli näitä mentorointiryhmiä, kaikkiaan 14 hankkeen aikana. Ja lajikohtaisten ryhmien vakiintuminen tapahtui jalkapallossa, ringetessä ja jääkiekossa. Ja se oli yksi koko hankkeen suurimmista onnistumisista. Sitten järjestettiin myös lajikohtaisia pelaajatapaamisia, ja niitä järjestettiin 5. Mutta sitten niitä ei toisaalta saatu järjestettyä kaikissa lajeissa. Sitten toisella hankekaudella naisvalmentajien tukeminen jatkui jälleen, etenkin urheilijasta valmentajaksi koulutukset ja huippuvalmentajatapaamiset auttoi oman valmentajuuden löytämisessä ja ottamaan askeleita eteenpäin aiempaa vaativampiin valmennustehtäviin. Sitten toisen hankekauden aikana herättiin myös alueellisen verkostoitumisen tarpeeseen, ja se lähti nimenomaan osallistujilta, ei täältä Suomen valmentajien tasolta, eli se tuli sieltä ruohonjuuritasolta. Toisella hankekaudella tehtiin myös lajikysely, ja sitten myös tätä aiemmin mainittua hankeyhteistyötä, ja jatkettiin hankkeen esittelyjä. Ja jälleen ohjattiin 2 opinnäytetyötä. Sitten vielä 3. hankekausi palloilulajeissa. Koulutukset jatkui jälleen. Räätälöity urva järjestyi ja siinä koulutettiin 10 naista. Nyt mennäänkin takaspäin. 3 naista osallistui avoimeen urvakoulutukseen ja 2 naista osallistui ulkomaalaistaustaisten urvakoulutukseen. Ja uutena toimena oli tavoite järjestää 1 tai 2 kommentaattorikoulutusta, joissa olisi 10-15 osallistujaa, mutta sitten järjestettiinkin vain 1, mutta se tuli todella täyteen ja se oli todella suosittu. Siellä oli yhteensä 31 naista. Ja alueelliset tapaamiset, lajitapaamiset ja huippuvalmentajatapaamiset jatkui jälleen. Alueellisia tapaamisia järjestettiin 9. Lajitapaamisia oli tavoite järjestää 15, mutta niitä järjestettiin vain 2. Eli siinä kohtaa tässä 3. hankekaudella niiden tarve hiipui. Ja huippuvalmentajatapaamisia järjestettiin 2 ja molemmissa oli 16 osallistujaa. Ja jälleen mentorointi jatkui vahvana tukityökaluna ja mentoreita koulutettiin 9 kappaletta lisää. Sitten mentorointiryhmiä järjestettiin 11 ja toimijoita näissä ryhmissä oli yhteensä 49. Sitten uusina kokeiluina tällä kaudella tehtiin työpaja hankelajeille
ja sitten päävalmentaja tapaaminen naisten maajoukkueiden päävalmentajille. Ja Olympiakomitea oli tätä ennen jo järjestänyt tällaisia vastaavia tapaamisia miesten maajoukkueiden osalta, mutta nyt järjestettiin sitten naisille ja sen vastaanotto oli erittäin hyvä ja siellä oli 15 osallistujaa. 3. hankekaudella kansainvälisyys korostui. IWG:n eli maailmanlaajuisen tasa-arvoverkoston raportissa hanke otettiin esimerkiksi valmennuksen osalta tasa-arvon edistämisen käytännön tekona. Suomen valmentajat antoi asiantuntija-apua ICCE:n eli valmentajuuden maailmanjärjestön konferenssijärjestäjille. Ja Suomen valmentajien toiminnanjohtaja sai kutsun ICCE:n valmennuksen tasa-arvoa pohtivaan työryhmään. Ja hankkeen toimet saivat Suomen valmentajille näkyvyyttä valmennuksen tasa-arvon edistäjänä, mikä näkyy muun muassa sitten kommenttipyyntöinä ja haastattelujen kyselynä. Ja medianäkyvyyden ansiosta myös tätä valmennuksen tasa-arvon asiaa saatiin näkyviin mediaan. 3. hankekaudella lajit teki myös lajikohtaisia toimenpiteitä delegointisopimuksella. Jos niistä on kiinnostunut, niin sitten kun raportti julkaistaan, niin siellä on kerrottu niistä tarkemmin. Ja sitten vielä maininta tuosta kommentaattorikoulutuksesta, eli se oli tosi menestyksekäs. Ja sen tarkoituksena oli antaa osallistujille rohkaisua lähteä asiantuntijarooliin ottelulähetyksiin. Ja se tehtiin siis yhteistyössä Suomen valmentajien ja Yle Urheilun kanssa. Nyt sitten lyhyt yhteenveto tästä lajikyselyiden tuloksina saaduista numeroista. Eli tavoitehankkeen alussa oli seurata naisten osallistumisen kasvua ja naisvalmentajien kehittymisen seurantaa. Ja ensimmäisenä maajoukkuetasolla hankkeen aikana naisten osuus kasvoi naismaajoukkueiden valmentajina ja muussa henkilöstössä. Vuonna 2019 25% naismaajoukkuetason tasolla oli valmentajia, naisia. Naiset puolestaan miesmaajoukkueiden toiminnoissa oli 2019 edelleen harvinaisia. Juniorimaajoukkueissa naistoimijoiden osuus oli merkittävässä kasvussa, kun puhutaan naisjuniorimaajoukkueista, ja miesjuniorimaajoukkueissa naistoimijoita oli hieman yli 20%. Sitten aikuisten pääsarjatasolla naisten osuus oli pienoisessa nousussa, eli tuosta taulukosta alhaalta nähdään, että ringetessä vuodesta 2015 vuoteen 2019 naisten määrä kasvoi 4-16, jääkiekossa 5-10 ja jalkapallossa 2-6. Mutta näitä lukuja verrataan tuossa lopussa sitten vähän tähän hetkeen. Sitten vähän tämmöisiä kriittisiä arvioita vielä palloilulajien hankkeesta. Eli aktiivisimmat lajit hyöty eniten, joten vähemmän aktiivisten hankelajien hyödyt olisi voinut kasvaa vielä paremmalla aktiivisuudella. Alueellisten verkostojen rakentumista ei pystytty tukemaan riittävän hyvin ja laajoja aktiivisia verkostoja ei muodostunut. Alueellisten verkostojen rakentumiseksi pysyviksi ja aktiivisiksi olisi vaatinut selkeämpää vastuujakoa alueiden ja hankkeen toimijoiden rooleille. Hankkeen puolelta tämä nähtiin ja nähdään edelleen selkeänä kehityskohtana, johon halutaan mahdollisesti panostaa. Valmentajien absoluuttiset määrät vuoden 2019 lajikyselyssä oli edelleen vähäisiä, ja hankkeen toimilla on pystytty tukemaan enemmän tiettyjä yksilöitä kuin suuria massoja huipputason valmennustehtäviin, ja tämä on täysin luonnollista. Tästä syystä hankkeen avulla ei ole nähty räjähdysmäistä lisääntymistä valmentajien naisten määrässä, esimerkiksi maajoukkuetasolla lajikyselyssä. Ja hankkeen toimenpiteissä on tuettu valmentajia, jotka ovat olleet eri lähtötilanteissa. Hankkeen vaikutusta valmentamisen pariin saatujen naisten toimimisesta huipputason valmennustehtävissä tulee arvioida myös pidemmällä aikavälillä. Eli voidaan odottaa vielä myöhemminkin tuloksia saataviksi tästä hankkeen ansiosta.
Sitten siirrytään kamppailulajien hankkeen vaikuttavuuteen. Kamppailulajien hankkeessa sovellettiin palloilulajeista saatuja oppeja, ja se hanke onnistui yli odotusten. Hankesuunnitelman pääpisteenä oli kouluttautuminen, ja se teema oli tuloksekas. Hankeaika oli lyhyt, joten määrällisiä muutoksia valmentajakunnassa ei ollut vielä nähtävissä kovin suuresti. Kamppailulajien hankkeen toimenpiteistä mentorikoulutukset, mentorointiryhmät ja alueelliset tapaamiset säilytettiin avoimina edellisille hankelajeille, kuten Sanna jo aiemminkin kertoi, että tällaista on tehty tässä hankkeessa. Ja tämä lisäsi palloilulajien valmennuksen tasa-arvotyön jatkuvuutta ja laajensi valmentajien verkostoja yli lajirajojen. Ja tässäkin hankkeessa tehtiin opinnäytetöitä. Ja unohtui mainita muuten äsken tuossa palloilulajien kohdalla, että niitä valmentajavideoita tehtiin myös siellä palloilulajien 3. hankkeella. Sitten hankkeen päätteeksi, eli tämän kamppailulajien hankkeen päätteeksi, todettiin, että tasa-arvotyölle on edelleen tarvetta kamppailulajeissa. Mutta vielä pureudutaan vähän näihin lukuihin samalla tavalla kuin palloilulajeissa. Kamppailulajeissa tavoitteet koulutuksiin oli, että ykköstason valmentajakoulutukseen, joka järjestettiin tämmöisenä valmentaa kun nainen spesiaalina, niin että sen tarve ilmeni ja siihen osallistui huikeat 30 valmentajaa. Sitten lajiliittojen yhteisiin valmentajakoulutuksiin tavoite oli saada kakkostasolle 10-12 naista ja kolmostasolle 6-8 naista. Kakkostasolle osallistui 24 naista ja kolmostasolle 6 naista. Ja hankkeen aikana 14 naista kamppailulajeista ja sitten vielä 8 naista niistä palloilulajeista. Sitten tavoitteet mentorointiin ja tapaamisiin. Mentoreita koulutettiin 14, joka oli enemmän kuin se, mikä oli tavoitteena. Mentorointiryhmiä järjestettiin 8, joka sekin oli enemmän kuin mikä oli tavoite. Huippuvalmentajatapaamisia järjestettiin 5, ja sekin ylitti sen numeerisen tavoitteen, joka oli asetettu hankkeen alussa. Ja alueellisia tapaamisia järjestettiin 3, ja lisäksi 2 valtakunnallista etätapaamista koronapandemian vaikutusten vuoksi. Sitten tähän kuvaan on koottu päätuloksia molemmista hankkeista, mutta me ollaan suurin osa näistä käyty jo aiempien diojen aikana, joten nyt voi hetken silmäillä kuvaan, niin mä hörppäsen vähän vettä ja sitten jatketaan vielä. Lyhyesti osallistuja-arviointeja hankkeiden yhtäläisistä toimenpiteistä. Ja nämä on nyt palloilulajien hankkeen aikana kerättyjä arviointeja. Ja ensimmäisenä alueellisten tapaamisten osallistuja-arvioiden keskiarvoja eri hankekausina. Eli siellä on arvioitu tapaamista kokonaisuutena, sitten ennakko-odotuksia tapaamisesta, kuinka hyvin se on vastannut, sisällön hyödyllisyyttä ja puhujien onnistumista. Ja osallistujat olivat tyytyväisiä kaikkien hankekausien tapaamisiin kokonaisuutena, eli nyt eriväriset pylväät kuvaa eri kautta, hankekautta. Ja tapaamiset oli vastanneet ennakko-odotuksia, sisällöt olivat olleet hyödyllisiä ja puhujat onnistuneet omissa tehtävissään. Ja näissä myös nuo keskiarvoerot on pieniä, mutta toki myös vastaajamäärät ei ole mitään älyttömiä, kun kuitenkin alueellisissa tapaamisissa oli tosi paljon porukkaa. Niistä numeroita vielä vähän lopuksi. Ja tuolla myös nähdään, että noita ykkös- ja kakkosarvosanoja ja nolla-arvosanoja ei annettu juurikaan näissä palautteissa. Sitten URVA-koulutuksen osallistuja-arviointeja palloilulajien ensimmäiseltä ja toiselta hankekaudelta. Molempina hankekausina koulutuskokemus kokonaisuutena arvioitiin keskimäärin varsin hyväksi ja vähintään 60% vastaajista suosittelisi koulutusta varsin todennäköisesti. Ja vaikka vastaajamäärät on aika pieniä, niin siinä pitää ottaa huomioon myös se, että ne koulutusmäärät ei myöskään ollut mitään valtaisia, että se on niihin koulutettuihin suhteessa
ihan hyviä määriä vastauksia. Ensimmäisen hankekauden osalta koulutuskokemuksen ja suositteluhalukkuuden arvioinnit olivat jonkin verran kuitenkin toista hankekautta korkeampia. Sitten vielä huippuvalmentajatapaamisten osallistuja-arvioinnit pallolajien toisella ja kolmannella hankekaudella. Ja molempina hankekausina osallistujat oli keskimäärin varsin tyytyväisiä näihin huippuvalmentajatapaamisiin kokonaisuutena, ja vastaajat myös osallistuisi tapahtumaan hyvin todennäköisesti uudestaan. Sitten käydään muutama esimerkki näistä valmennuksen tasa-arvon nykytilanteesta ja nimenomaan palloilulajeissa ja kamppailulajeissa niihin linjaten. Huippuvalmentajien määriä aktiivisimmissa palloilulajeissa, aktiivisimmissa palloilulajien hankkeen lajeissa. Ja nyt täällä on naisten maajoukkuetasoa ja miesten maajoukkuetasoa ensimmäisenä näkyvissä. Ja valmentajan määrä on tuossa ensimmäisellä valkoisella rivillä ja keltaisella on painettuna sitten naisten määrä. Naisten maajoukkueissa 1-3 valmentajaa ringetessä tilanne on hyvä. Siellä on yli puolet naisia, mutta sitten taas jääkiekossa ja jalkapallossa ja futsalissa niin edelleen harvinaisia naiset myös naisten maajoukkueissa, ja sitten jalkapallossa ja futsaalissa ja jääkiekossa niin miesten maajoukkueissa ei edelleenkään naisia valmentajina. Sitten siirrytään pääsarjatasolle, eli 2 alempaan riviin, ja otetaan mukaan tämä aiemmin nähty taulukko. Ringetessä, jos verrataan näitä, niin tähän hetkeen +2 valmentajaa tuohon vuoteen 2019 pääsarjatasolla, naisten pääsarjatasolla. Sitten pääsarjatasolla naisten ja miesten osalta 8 valmentajaa lisää ja jalkapallossa 9 valmentajaa lisää. Sitten tässä nähdään nyt valtion valmentaja-apurahojen jakautuminen naisille ja miehille vuosina 2020 ja 2022. Ja kuten kuvaajista huomaa, niin aika pientä osuutta naisia täällä on nähtävissä. Ja Valmentaa kun nainen -hankkeen toisena päätavoitteena on alusta asti ollut lisätä valmentavien naisten kokonaismäärää ja erityisesti huippuvalmentajien määrää. Apurahaa saaneiden valmentajien prosentuaalinen jakautuminen naisten ja miesten välillä osoittaa huipputasolla valmentavien naisten määrän olevan edelleen erittäin marginaalinen. Ja sitten vielä otetaan tarkemmin ottaen näitä valtion valmentaja-apurahoja kamppailulajeissa ja painonnostossa, jotka on ollut niitä kamppailulajien hankelajeja. Ja siellä naisia, jotka on saanut tätä valmentaja-apurahaa, niin pieni määrä. Yhteensä 11 valmentajaa on saanut 2020 ja 1 valmentaja on ollut nainen. Muuten sama 2021, mutta valmentaja on ollut yhteensä 7 ja 2022 yksikään nainen ei ole saanut ja 11 valmentajaa on saanut. Ja luvut osoittaa edelleen, että kamppailulajeissa ja painonnostossa kansainvälisen huipputason valmentajia on hyvin vähän. Valmennuksen tasa-arvon laajan ja läpinäkyvän nykytilakatsauksen saamiseksi tulisi tehdä koko urheilujärjestelmän kattava selvitys valmentajien sukupuolijakaumusta kaikilla eri tasoilla. Sitten yhteenveto. Hankkeen 10-vuotinen taival on ollut huikean hieno ja Suomen valmentajien koordinoimana monilajisessa hankkeessa on saatu kustannustehokkaasti paljon aikaiseksi. Valmentaa kun nainen -hankkeen avulla ollaan todettu, että valmennuksen tasa-arvoon voi vaikuttaa. Naisia on saatu valmennuksen pariin ja valmentajina toimivia naisia on onnistuttu tukemaan. Huippuvalmentajien määrän lisäämiseksi toimenpiteitä on jatkettava ja tehostettava. Kohdennettujen toimenpiteiden lisäksi on tärkeää huomioida, että urheilun ja valmennuksen toimintakentän jokaisella toimijalla on vastuu edistää tasa-arvoa
sekä ilmentää yhdenvertaista toimintakulttuuria. Pienistä puroista syntyy suuri joki. Ja sitten vielä loppuun se yhteenveto, jossa vähän näitä numeroita. Mentorointiryhmiin on osallistunut yhteensä 184 naista palloilulajien ja kamppailulajien hankkeen aikana. Huippuvalmentajatapaamisissa on ollut 170 osallistujaa ja osa näistä on ollut samoja. Alueellisissa tapaamisissa 547 osallistujaa. Mentorikoulutuksessa on koulutettu 41 mentoria. Urvakoulutuksesta on valmistunut 68 henkilöä. Kommentaattorikoulutukseen osallistui 31 naista. Ja sen lisäksi on ollut laajasti kansainvälistä verkostoitumista. Hankkeessa on tuettu, mahdollistettu ja kannustettu. Kiitos. Kiitos Pettiinalle. Meillä on ollut hieno yhteistyö nyt yliopiston kanssa, joka antaa meille vielä niin kuin syvyyttä tähän tekemiseen tosi paljon. Mä halusin ja sain tähän sitten täydennykseksi Bettiinan esitykseen niin ottaa tämmöisen vähän fiilistelyosuuden, joka itsellä on ainakin hyvin niin kuin nostalginen. On ihan muutaman kuvan. Meillä on varmaan, jos ei tuhansia, niin ainakin satoja kuvia tästä hankkeesta. Ja sieltä on ihan valinnut nyt pienen joukon. Mutta tässä on 2014 komeasti brunssinimellä kutsutusta tilaisuudesta alkuaikojen aktiiveja. Ja meillä on Markkasen Merja Markka täällä eturivissä ollut nyt tekemässä vähän taas hanketöitä meille, niin siellä ja sitten edesmennyt Kristiina Danskanen, jolle voidaan olla hyvin kiitollisia tästä hankkeesta, niin siellä takarivissä muun muassa. Ja Kasken Satu toimi pitkään semmoisena pysyvänä asiantuntijana tässä hankkeessa. Ja sitten on lajien toimijoita, jääkiekko, salibändi, ringettä ja jalkapallo. Niin, tässä on tämmöinen hyvin niin kuin historian havinaa tästä. Ja muutenkin tuossa tuli hienosti vaikka mentorointiryhmät esiin molemmissa aiemmissa esityksissä, niin mä en onneksi ottanut niistä kuvia. Mä otin enemmän tämmöisiä, missä on porukoita. Kansainvälisyys tuli hyvin esiin. Tässä on Vierumäellä oli toi ICC:n Global Coaching Conference, joka on ensi viikolla Singaporessa. Niin siellä meillä oli huikea joukko osallistujia näistä hankelajeista. Ja sitten tuolla on Pauline Harrison, joka sitten tuolla valmentajuuden maailmanjärjestössä vie tätä asiaa eteenpäin. Tämä oli semmoinen paikka, että siellä piti tehdä lupaus, että mitä teet valmennuksen tasa-arvo eteen tästä eteenpäin. Ja kirjoitettiin lappuun ja mä kirjoitin omaan lappuun, että mä varmistan, että tälle hankkeelle löytyy rahoitusta jatkossakin. Ja koen, että on aika hyvin sen lupauksen pitänyt, kun ollaan sitten täällä asti. Urheilijasta valmentajaksi koulutukset tuli hyvin esiin siinä, missä Sanna sanoi, että pöytätenniksen kuva ei ehkä vastaa sitä, mitä yleensä on ollut kuvat, niin tämä on ihan samanlainen tilanne, että ei meillä Suomen valmentajassa ollut urheilijasta valmentajaksi koulutusta, joka on pelkkiä naisia tai ylipäätään edes naisvaltaisia. Siellä on sitten kouluttajat, Malvela Marko ja Piispa Erik on sitten kuvassa myös mukana. No sitten mennään 2016 vuoteen. Näin jälkikäteen tuntuu, että miksi ihmeessä me saatiin jo tuolloin tämmöinen palkinto, eli Piikkarit-palkinto, kun me oltiin vasta ihan alkuvaiheessa. Mutta se oli itse asiassa ihan älyttömän hieno juttu, että me saatiin tuolloin palkinto, koska tämä oli tosi semmoinen yhteisöllinen kokemus, tämäkin palkinnon noutaminen. Yleensähän siellä on muutama henkilö, mutta jotenkin meillä siinä tilaisuudessa niin kaikkien näiden lajien kaikki henkilöt, jotka oli paikalla, tuli sitä palkintoa noutamaan, ja se oli tosi iso kannuste niin kuin jatkaa tekemistä. Ja siinä paljon aktiivisia henkilöitä palloilulajeista kuvassa. Silloin oli muutenkin teemassa sitten valmentajuus, ja Miettisen Mariannelle ja Anu-Liisa Uotilalle
siinä myös henkilökohtaisia tunnustuksia samassa tilaisuudessa. Huippuvalmentajien tapaamiset tuli myös esiin. Tässä taitaa olla ensimmäinen, joka onnistui siis kaikkein laajemmalla. Taas iso joukko naisia koolla kuvassa. Sillä on nämä vähän tylsiä nämä kuvat, että näissä on pääasiassa nyt vaan naisia. Että on jokunen mieskin päässyt kuviin. Lajikohtaisesti Bettinan esityksessä tuli hyvin myös kritiikkinä, että osa lajeista olisi voinut hyödyntää paremmin. Voisin sanoa, että lentopallo on yksi sellainen laji. Siellä oli turbulenssia hankeaikana liiton johdossa muun muassa, sellaiset asiat vaikuttaa. Mutta sitten oli niinku yksittäisiä tosi hienoja toimenpiteitä. Tässä on tämmöinen niinku alumnitapaaminen, siinä on tiettyjen vuosien maajoukkuepelaajia ja sitten siellä taustalla, tai siellä on 5 sitten niinku maajoukkueen valmentajaa, yksi nainenkin siellä taisi olla tästä 5, ja siellä päästiin keskustelemaan, että miten esimerkiksi heitä saisi sitten lisää mukaan tuonne lajin toimintaan. Kommentaattorikoulutus, itse asiassa kun Bettina noita meidän raportteja pläräsi, niin tämä oli yllättävän vähälle jäänyt siellä raportoinnissa. Minun piti kaivaa erikseen. Mä olin kirjoittanut muun muassa urheilutoimittajan lehteen tästä, niin piti kaivaa vähän tietoja. Me ei oikeasti silloin tajuttu, miten valtava hieno juttu tämä oli. Pokkisen Panu, joka on tuolla takarivissä, niin näin häntä tuossa muutama viikko sitten. Ehkä tämänkin vaikutuksesta, kun ollaan nyt pöyhitty tätä, että mitä on tehty, niin sanoi, että se oli muuten ihan älyttömän hieno juttu. Ja Panun kommentti oli, että niin, se oli niin hieno juttu, että sellaista ei ole tarvinnut tehdä sen jälkeen. Että siinä tuli niin iso joukko tämmöisiä niin kuin asiantuntijatyyppejä Ylelle tietoa, että me nähdään näitä samoja henkilöitä tälläkin hetkellä sekä Ylen lähetyksissä että myös esimerkiksi kaupallisten kanavien lähetyksissä sitten lajeittain. Ja sitten kun me mietittiin kamppailulajien kanssa tätä, niin siellä ei taas ollut ehkä sellaista käppiä, että siellä oli esimerkiksi SM-viikolla, kun on kamppailulajeja mukana, niin siellä oli jo valmiiksi lähetyksissä naisasiantuntijat. Siinä ei koettu sitä tarvetta, mutta palloilulajeissa tuohon aikaan niin oli tosi iso tarve. Ja tällä yhdellä hyvin toteutetulla toimenpiteellä niin taklattiin, niin kuin, normalisoitiin jotenkin se tilanne niin kuin pidemmäksi aikaa. Että tämä oli siis ihan älyttömän hieno. Mä nostan tästä vielä esiin sitten ihan senkin, että totta kai näillä toimenpiteillä on vaikutusta myös esimerkiksi johtamiseen. Tässäkin kuvassa on Palloliiton varapuheenjohtaja Katri Matson ja sitten Kaarina Vuori, Salibändiliiton puheenjohtaja tässä kuvassa. Monessa roolissa on henkilöitä, jotka on näihin toimenpiteisiin osallistunut. Tästä kuvasta mä haluan vielä nostaa noin muutamat sylivauvat. Se oli ihan tyypillinen näkymä palloilulajin aikaa. Heille oli siis tuolla viereisessä huoneessa hoitaja näille lapsille. Ja sitten meillä oli myös urheiluopistoilla niin kuin sylivauvoja mukana, että siellä oli sitten oma äiti tai anoppi osallistujalla mukana sitten katsomassa osa-aikaa, ja osa-aikaa nämä lapset oli sitten siellä mukana. Ja Ylelle vielä iso kiitos panostuksesta. Tässä on toinen kuva kommentaattorikoulutuksesta. Oltiin jääkiekon naisten MM-kisoissa, sitten päästiin niin kuin siellä sitten toinen osa tekemään ja näkemään, että miten niitä lähetyksiä oikeasti tehdään. Kamppailulajien ykköstason koulutus tuli hienosti esiin tuossa. Siinähän ei ollut siis edes kaikki nuo hankelajit mukana, vaan siinä oli 5 ainoastaan, eli 5 kamppailulajista se 30 naista saatiin mukaan, ja sehän käänsi just niin kuin Bettinan esityksessä tuli, niin sitten siellä ykköstaso käytiin tässä, niin siellä seuraavassa kakkostasossa oli 24 naista. En muista ihan tarkkaan, mutta jos sanotaan, että 24 naista ja 6 miestä, ja yleensä se suhdeluku on niin kuin toisinpäin, että on 24 miestä ja 6 naista, niin aika iso semmoinen ainakin rypäys sinne lajeihin sitten saatiin kerralla tällaisella toimenpiteellä, joka tuli sieltä lajien tarpeesta. Hauskaakin on pidetty huippuvalmentajien tapaaminen, siellä vähän sampaa ja rumpaa ja mitä siellä vedettiin, kamppailulajien ja palloilulajien naiset. Tämä oli korona-välimaastossa, saatiin jotakin tehtyä ja hieno tapahtuma. Noi
jos ensimmäiset huippuvalmentajatapaamiset oli tosi isolle joukolle, niin ne oli hienoja siinä mielessä, mutta sitten toisaalta taas, kun meillä oli näitä 15 hengen ja vähän pienempiä, niin mä itse koen, että niissä syntyi vielä vahvempia verkostoja. Sitä tutustumista tuli enemmän. Että melkein sanoisin, että kamppailulajit sai niin kuin tiiviimpiä verkostoja kuin mitä sitten taas vaikka siellä palloilulajien isommissa tapahtumissa. Kun oli se aiempi Piikkarit-palkinto, niin me saatiin sitten yhdistyksenä Piikkarit-palkinto. Ja tämän mä haluan vielä nostaa tähän ihan silläkin, että ensinnäkin iso kiitos Sannalle nyt näistä 2 viimeisimmästä hankekaudesta, että on ollut tekemässä. Lajien toiveesta tuli se, että heillä ei ole henkilöresursseja laittaa. Palloilulajien hanke tehtiin vielä niin kuin, että kaikki laittoi resursseja, mutta sitten tässä meillä on ollut nyt sitten tosi hienosti Sanna hanketyöntekijänä viemässä. Ja sitten tästä kuvasta vielä sen verran, että silloinen puheenjohtaja Kemppaisen Jorma, niin hän suostui kiintiömiehenä lähtemään tähän palkinnon jakoon. Mä olin itsepintainen siinä, että meillä niin naisporukalla lähdetään tätä palkintoa hakemaan. Ja kyllähän ilman muuta lähtee. Ja myös sen takia tärkeä asia tässä kuvassa se, että meillä on Suomen valmentajassa ihan huikein hieno hallitus ja meillä on täys tuki tämän tyyppiselle työlle, mikä ei ole ihan niin kuin itsestäänselvyys. Ja sen mä koen tosi tärkeää, että me ollaan voitu tehdä näin pitkäjänteisesti työtä, koska meillä on sekä toiminnassa mukana olevien naisten että miesten tuki tälle tekemiselle. Tässä tämmöinen pieni nostalgiapläjäys niin kuvien muodossa. No niin, olisiko Sarille tai Bettiinalle jotakin kommentoitavaa tai kysyttävää? Onko siellä verkon puolella tullut jotakin? Ei mitään. Joo, Salla. Hyvä. Joo. Sano Ja kerro vielä, kuka oot ja mistä. Joo, moi kaikille. Mäkelän Salla. Ja sinä aikana, kun tämä lähti liikkeelle, niin olin Ringetteliiton toiminnanjohtaja. Nyt tällä hetkellä työskentelen Taitoluisteluliitossa. Ja mä haluan ottaa sen esille, että me ei oltaisi ikinä kuviteltu Markan kanssa 2013, että mihin se meidän kahvipöytäkeskustelu yhdessä Forsblomin Sinin kanssa lähti. Me istuttiin Hyvinkään kauppakeskuksessa juomassa kahvia ja todettiin, että tälle pitäisi asialle tehdä jotakin ja nyt me ollaan tässä. Ja tosi tärkeä asia, mä itse koin sen silloin toiminnanjohtajana, että meillä pitää meidän henkilöstöstä niin löytyy aikaa tähän. Et silloin tosi paljon niin Markka nimenomaan Markan ympärillä niin pyöri tämä kokonaisuus. Ja Forsblomin Sini oli silloin myöskin kansainvälisen Ringetteliiton puheenjohtaja silloin ja tehtiin tätä yhdessä. Ja siltä istumalta niin Markka lähti sitten Griden juttusille edesmenneen Kristiina Danskasen juttusille tässä ja hienosti Suomen valmentajat otti tämän ja Sari on jatkanut upeata työtä tässä. Että ihan valtavan lämmin kiitos siitä, että olette ollut tässä mukana. Tämä on tosi tärkeä asia. Ja sitten se, että itse nykyisessä liitossa että taitoluistelu ei ole tässä sillä tavalla ollut mukana, mutta se miten mä näen, mä siirryn tuossa tammikuussa Taitoluisteluliiton toiminnanjohtajaksi ja mä itse koen tässä sen, että miten me pystyttäisiin hyödyntämään tätä, niin on nimenomaan nyt tämä sukupolvi, eli me tiedetään, että tämä ikäjakauma valmentajissa ja niin edespäin, niin mä näen just tämän mentoroinnin ja tämän kautta niin kuin meidän lajin osalta, niin mä näen nyt sen mahdollisuuden tässä lähteä rakentamaan sitä uutta sitten sukupolvea tuonne valmennukseen. Kiitoksia. Siellä on Miinalla. Mä juoksutan tämän mikin. Kiitos tosi kiinnostavasta esityksestä ja siis ihan valtavat onnittelut Suomen valmentajille koko tiimi kaikille, ketkä on ollut siinä mukana, että ihan mielettömän hieno onnistuminen ja selkeästi näiden hankkeiden ja voisi sanoa ohjelman tavoitteet on saavutettu.
Tuli mieleen sit noista tuloksista, että kun vielä nähdään, että sitten niin kuin siellä maajoukkue- ja pääsarjatasolla ei ole se tasa-arvo toteutunut, niin haluaisin kuulla teiltä teidän arviota siitä, että siis Pettinan esityksessä oli, että tarvitaan lisää toimenpiteitä, ja mulle tulee mieleen, että tarvitaan niin kuin rakenteellisia muutoksia lajiliitoissa ja muissa niin kuin pääsarjoissa, jotta tämä mielettömän hieno joukko, joka on ollut tässä mukana ja voimaantunut, niin pääsisi niin kuin halutessaan etenemään. Että mikä teidän arvio on, että miten tätä vaikuttavuutta pystyy niin kuin entistä enemmän, sitten, ei välttämättä tässä hankkeessa, mutta millaisia toimenpiteitä tarvittaisiin ja muutoksia rakenteisiin? Kiitos. Niin mä olen esitellyt itteni. Minna Moita Hedimäki on ollut näissä Valmentaa kun nainen eli toiminnoissa mukana ja valmennan miesten pyörätuolikoripallomaajoukkuetta. Haluaako Sari esimerkiksi vastata? Paina siitä, että tulee vihreäksi. Yes, nyt kuuluu. Ensinnäkin täytyy sanoa, että onneksi niin tuossa kun noita lukuja pitkällä jänteellä mietitään, niin kaikki, siellä on myös poistumaa, ja se ei onneksi ole poistumaa valmennuksesta, että nyt mä tiedän aika paljon henkilöitä, jotka on ollut tässä mukana, niin siellä on siirrytty vaikka ulkomaille valmentamaan tai vaihdettu positiota niin kuin sillä lailla, että siellä on niin kuin enemmän vielä ehkä niitä naisia saatu tuettua kuin mitä näkyy sitten luvuissa. Toki sitten poistumaa on, että esimerkiksi Keski-Suomessa oli silloin, kun pallolajien kanssa tehtiin, niin pitkän linjan koripallovalmentaja, jolla oli vain ikää jo sen verran, että myös sitten jäi pois, että tämmöisiä tuolla luvuissa sitten myös näkyy, mutta kyllä toi huolestuttaa toi niin kuin huippu-urheiluvalmennuksen tilanne, koska se vaatii nyt vaikka lajiliitoilta niin oikeasti tosi pitkäjänteistä työtä. Ei voida olettaa, että vaikka olympiakisajoukkueisiin että yhtäkkiä tempastaan niin kuin pystymetsästä joku, eihän se tilanne ole sellainen, vaan se oikeasti vaatii sitä, että otetaan niitä naisia mukaan sinne aiemmin ja tuetaan ja viedään ja tietoisesti niin kuin lisätään sitä tasa-arvoa pitkällä aikajänteellä, niin sitten me ehkä saadaan niitä huippu-urheilulukujakin sitten vielä toivottavasti paremmaksi. Mutta tässä on niin kuin nämä lajit, ketkä on ollut mukana, niin on niin kuin nähdään niin päästy jo vähän eteenpäin, mutta hidastahan se on ihan väistämättä. Hyvä, kiitos Sari. Mennään nyt eteenpäin ja sitten loppuvaiheessa on aikaa lisäkysymyksille ja keskustelulle.